On kummallista, miten itselle totaalisen väärälle alalle sitä voikin päätyä, kun se alan opiskelu on tuntunut itselle niin oikealta. Lähtökohtaisesti mä nautin ennen kaikkea itsenäistä tekemisestä. Siitä, että mä voin uppoutua johonkin tiettyyn asiaan, tehdä sitä tovin, pitää tauon, siirtyä seuraavaan tai jopa pomppia niiden asioiden välillä. Mä nautin siitä, että mä pystyn määrittämään sen mun päivärytmin ilman kelloa. Ja että mä voin oppia uutta ja nähdä niitä työn konkreettisia tuloksia mielellään heti ja ennen kaikkea vaikuttaa niihin tuloksiin itse. Mulla on hankaluuksia tässä 40 korvilla muun muassa kellon hahmottamisessa, päivämäärissä ja suullisessa selittämisessä, kaiken kaikkiaan sosiaalisessa kanssakäymisessä. Mä en viihdy huomion keskipisteenä, en tykkää tehdä itsestäni numeroa. Sanoin aina nuorempana, että musta ei tule koskaan yrittäjää. Mä olin seurannut sivusta, miten johtavassa asemassa olevilla henkilöillä ei ole työaikaa, ja näin olin päättänyt, että mä haluan työajan ja nimenomaan säännöllisen työajan. Ja nyt mä oon sitten yrittäjänä 10 vuotta alalla, jossa kaikki tuottava työaika on asiakkaan kanssa face-to-face kontaktia. Päivät on minuuttiaikataulua, kellon seuraamista, sosiaalista vuorovaikutusta ja selittämistä. Ja työn tulosta ei näe heti, vaan sen kuulee ehkä vuoden päästä tai 3 vuoden päästä, jos siis asiakas on tehnyt itsekin jotain. Yrittäjän pitäisi lisäksi osata myydä, markkinoida, verkostoitua, olla esillä ja tehdä itsestään numeroa. Opiskelu oli siis aina tosi kiinnostavaa, se oli itsenäistä, rauhallista, selkeää, mutta tämä työn käytännön todellisuus sivujuonteineen onkin sitten jotain ihan muuta. Joten kuinka hemmetissä tässä nyt kävi näin, että mä päädyin 5 toisiaan tukevan tutkinnon kautta yrittäjäksi alalle, joka itse asiassa nojaa käytännössä juuri niihin asioihin, jossa mulla on eniten haasteita ja jotka ei tule luonnostaan. Tätä on siis paskan yrittäjän yrittäjyyden sietämätön keveys.